Heipä hei! Tämä on minun työpöytäni. Ei, tämä ei ole uusi simulaattori, jossa on kuu kovin tarkasti mallinnettuna. Ei, se on valokuva. Mutta tämä on minun työpöytäni. Ja te tiedätte, miksi näette työpöytäni, koska tänään kokeillaan jotain hyvin jännittävää. Nimittäin tämä on Prepared versio 5. Ja me ollaan jo nyt huomattavan paljon edellä sitä, mitä mä luulin, että tulee tapahtumaan. Nimittäin ylipäätään mä olen todella hämmentynyt, että se käynnistyi, koska mä oon puukottanut sitä niin ankarasti, ettei mitään rajaa. Mä puukotin siihen nimittäin paljon lisäosia, jotka virallisesti ei toimi. Ainoa, joka toimii virallisesti tämän vitosversion kanssa samalla tavalla kuin nelosversion kanssa on, tai siis on tullut jo uusi installeri, on Orbexi. Eli siitä pisteet Orbexille. Kaikki muu, mitä tässä on lisää, niin on puukotettu ja luultavasti ei toimi ainakaan kokonaan. Jotkut niistä kuulemma toimii jonkun verran. Mä oon muun muassa laittanut tähän Aerosoftin Airbusit ilman, että mä oon edes erikseen asentanut niitä tälle. Mä oon vaan tehnyt viittauksen versio nelosen noista tiedostoista siihen, joten katsotaan, miten käy. Siinä mielessä tämähän on hyvin jännittävää ja poikkeuksellista, että Prepared versio 5 tuli markkinoille eilen. Ja mä ajattelin piruuttaen kokeilla, no katsotaan saako sitä jo tänään. Marvelin, että ne serverit on ihan jumissa ja täysin ylikuormittuneet. Ja niinhän ne olikin osittain, mutta sitten taas osittain ei. Tänään ei lennetä luultavasti mitään lentoa. Jos me päästään tosi pitkälle, niin me saatan kokeilla lähteä jollain lentokoneella liikkeelle, mutta en mitään sen kummempaa. Optionsit voin näyttää aika pitkälti samat kuin versio nelosessa. Mä oon laittanut nämä itselleni mieleiseen järjestykseen. Tosiaan täällä on, mulla on kaksi Simlinkkiä ja Object Flowta, otetaan noin ylimääräiset pois. Sinneri Libraryin. Itse asiassa tämä on yksi, mitä mä ajattelin, että mä kokeilen nyt. Mulla on siis Orbexit, mutta kokeillaan sitä, siis, jota virallisesti ei ole tuettu päälle versio 2, mikä on tämä Helsinki-siineri. Mäpä teen sen ihan tällä. Mä katsoin aikaisemmin, että se on. Toinen on mun Prepared-kansio, se oli versio nelosen sisällä, se oli Airport ja Mega Airport Helsinki. Pitikö se sitten olla vielä siineri? Taisi olla. Ja laitetaan Mega EFHK. Ja jos painetaan OK, niin katsotaan, mitä tapahtuu. Tämä voi kaatua minä hetkenä hyvänsä. One or more add-on changes may require restarting prepared to take effect. Tehdään se silläkin pelolla, että että tämä tulee olemaan sen jälkeen ihan juntturassa tämä koko hässäkkä. Tässä piti olla pausenappi tässä, laitetaan pois, laitetaan pelle. Samalla näette, kuinka kauan kestää ladata. Preparedhän ei ole koskaan ollut kauhean nopea latautumaan, mutta minä painan nappia 3, 2, 1, nyt. Ja te ette näe tuota uutta splash-ruutua sen takia, että se on mun ykkösnäytöllä, jota mä en jaa ihan sen takia, että jos varmuuden vuoksi mun täytyy iskeä joku tuotekoodi tai joku semmonen sisään, niin mä en halua, että se aiheuttaa sitten, että koko
että mä näytän sen taas jossain ja sitten mä joudun editoimaan ja muuta. Mutta tosiaan tässä saadaan, jos se käynnistyy uudestaan vielä, minkä se teki nyt, itse asiassa yllättävän nopeasti. Okei. Mä olen puukottanut tähän kaksi lentokonetta, joista toisen mä oon tarkistanut, että se näkyy, toisesta mä en tiedä. Quality Wingsin 787 mä asensin ihan vaan, kun mulla sattuu olla se installeri tuossa käsillä, ja sille pystyi vaan sanoa, että joo, kyllä tää on prepared nelonen. Esimerkiksi Aerosoftin noi installerit ei ostanut sitä. Katsotaan, löytyykö Aerosoftin bussit listalta, koska mä puukotin ne silleen tosi, vaikuttaa vähän siltä, että ei oo suoraan sillä. Joo, ei oo. Okei, eli PMDG on sanonut suoraan, että hei, älkää vielä kokeilko, joten niitä mä en oo kokeillut. Ja joo, muita mä en oo tutkinut, joten otetaan Quality Wingsin 787. Säämoottorit sun muut ei toki toimi. Otetaan vaikka stormy conditions. Ei. Ticker ei. Okei, toinen tää semmoiselta. Ja siirretään päivään, koska no, ei ole hauska katsoa sitä, jos tätä pimeätä simua, jos me päästään edes lentokentälle, mä olisin hyvin häkeltynyt, jos me päästään. Okei, FHK löytyy. Onko se meidän FHK näyttää lupaavalta, koska siellä on tosi paljon gatejä. Gate 31. Se on ainakin, tulee siihen oikein päin. Lupaavaa taas. Näytinkö mä mun grafiikka-asetukset? En välttämättä näyttänyt. Mä koitin jäljitellä aika paljon sitä, että miltä ne näyttää tuolla, tai mitä ne on mulla tuossa version nelosessa. Ja lightingin mä oon koittanut kans laittaa samanlaiseen. Laitetaan vaikka Dynamic Reflectionsiäkin, mikspä ei. Ihmiset on raportoinut, että tässä tulee enemmän frameja, FPSiä, mutta sitten kaikki muuhunkin vielä niin ja näin. Okei. Tää on eka kerta, kun mä painan OK tai lataapa joku skenaario, josta muuten tuli mieleen, että täytyykin muuten laittaa, että onhan se, tekeehän se mulle ikkunan. Blackout desktop ei. Autofilm main view ei. Alright. Ja mun tähtäimessä on 60 freimiä sekunnissa. Saa nähdä pääseekö. Otetaan tekstuureita ja näitä kans. Ei FXAA-ta. Okei. Sitten, ensimmäinen kerta, kun mä yritän avata skenaarion tässä. Chase Plane ei toiminut, kun mä yritin sitä puukottaa. Itse asiassa se tykkää siitä niin vähän, että tällä hetkellä se on mulla rikki prepared versio nelosessakin, mutta lienee korjattavissa. Ja sehän kaatui siihen. Alright. Siihen tuli se simulaattori-ikkuna, se oli täysin musta, se oli siinä hetken ja sitten se hävisi. Eli se kaatui niin sanotusti. Okei, sitten lähdetään eliminoimaan, mistä on kiinni. Otetaan joku oletuskone, että itse asiassa voisi kokeilla ihan sitä oletusskenaariota, jos se lataa sitäkään. Nyt nimittäin näyttää vähän, ei kyllä se on tuolla, yrittää vielä, joo. Okei, siirretään tämä vaan päivään ja katsotaan, että toimiiko se.
What a brilliant idea. Ainakin lähtökohtaisesti näyttää samalta kuin äskenkin. Musta ruutu, jonka keskellä on harmaa ruutu, johon tulisi varmasti teksti, että ladataan sitä, ladataan tätä. Ja se kaatu. Okei. Sitten stormataan. Tai ei. Ei stormata, vaan kokeillaanpas vähän korjata tilannetta. Ja se toimii! Ainakin siinä määrin, että tässä se simulaattori nyt on. Tällä hetkellä meillä on tasan tarkkaan 60 freimiä sekunnissa simulaattorissa. Tää on kuulemma tosi VRAM-syöppö. Meillä on jo nyt 4 gigaa VRAMia käytettynä. Katsotaan, miten se lähtee liikkeelle, vai lähteekö se? Sehän lähtee. Mä en oo vielä konfannut mun nappeja, joten en sitten tiedä miltä, mistä mikäkin tapahtuu. Konfasin nää tietyt, onks G normaalisti gear? En mä tiedä, oliks se gear? Mä en tiedä miten tää normaalisti on, kun mä en oo käyttänyt konfaamattomana näitä nappeja. Maa näyttää... No en mä itse asiassa tiedä, onko noi... Ainakin siellä on enemmän tekstuuria, sanotaan niin. Ja mä en tietysti tiedä, mikä osa siitä on simua ja mikä on orbexia. Mutta kyllä toi kaupunkiympäristöltä näyttää tietysti. Jos sitä kattoo. Ja nyt kun ollaan ilmassa, tehdään... Mulla pyörii... No okei, huonoimmillaan mulla on käynyt jossain 40 alkavalla freimit, mutta silloin jos mä en tee mitään tosi radikaalia, niin tää on aika tasan tarkkaan 60 freimiä sekunnissa. Nyt vähän nykäs. Se oli ensimmäinen nykäsy. Wow. Okei, mutta tässä ollaan jo päästy siihen, että ensimmäinen yllättävä asia on se, että mä en ole täysin rikkonut tätä ennen kuin mä saan tän edes auki. Joten se on aika, sanoisin, kova saavutus. Pilvet ja kaikki semmoset on ihan oletuksia. Mä en edes lähtenyt kokeilemaan, että toimiiko joku Rex tällä, koska varmaan turha yritetäkään ennen kuin ne päivittää sen itse. Joo. Toistaiseksi ainakin oikein kiva. Ulkokuvassa tasan 60 pysyy koko ajan. Ja tää videokin on 60 freimiä sekunnissa. Ainakin jos mä en oo editoinnissa sitä jotenkin sössinyt, niin... Tekin huomaatte, et joo. Ja onpa muuten huomattavasti fiksumman näköinen oletuskone kuin se aikaisempi, joka oli ihan todella... sanonko kalkkuna. Okei. Okay. End scenario. Otetaan new scenario. Okei. Nyt kokeillaan sitä, että toimiiko se kone. Vai oliko se... luultavasti ei ollut se, mikä kaatui tämän aikaisemmin, koska se teki saman asian tuolla oletusskenaariolla. Ja... Kokeillaanko kahta asiaa samaan aikaan, jos kokeillaan mennä sinne taas sinne EFHK:lle. EFJL, se tuskin on oikeasti edes mikään. Clear runway, ei vaan
31 gate heavy. Confirm. Ja ok. Näettepähän samalla. Ei, se tuli tonne toiselle ruudulle. Toi loading terrain data on jo 42%. Tää on tietysti vähän dorkaa, ettei te näe tätä, mutta te näette tällä latausajan nyt kuitenkin silleen puolessa välissä. Auto-generated scenery. Complying initial shaders. Wow! Minusta tää näyttää epäilyttävästi siltä, että toimii niin kone kuin scenerikin siinä määrin, että ne molemmat latautu. Ja... Oi! What? Vas. Ja... Täällä oli lentokone päällä. Niin tosiaan. Chase plane ei toiminut. Katsotaan, jos mä koitan käsin käynnistää sen. Nyt saattaa katu taas koko homma. Chase plane! Yes. Wow. Hei. Se osas se osas sanoa, että prepared versio 5 is not supported with this version of Chaseplane. Niin this version of Chaseplane. Please migrate your products to the Orbex store. Oi joo, toivottavasti mun ei tarvi ostaa sitä uudestaan. Se oli särsyttävää. Näköjään ei. Okei. Mäpä teen... No ei, käydään ensin nyt kokpitissa, niin nähdään ainakin, että toimiiko se kokpit. Tämä näyttää huomattavan vähän kokpitiltä. Ei kun virtual cockpit tietysti. Sehän vaikuttaa epäilyttävästi siltä, että ainakin osittain toimii. Nyt mä en kyllä osaa yhtään käyttää näitä juttuja. Minäpä teen muutaman. Mä koitan saada Chase Planein ja vähän konfaan nappeja, niin katsotaan mitä sitten tapahtuu. Oho, kuinka jännittävää. Tai sitten ei. Tai sitten tosi tylsää. Ja mikä häkellyttävintä. Siinä se nyt on. Quality Wingsin 787. Ja kyllä. Chase Plane toimii. Olen saanut tämän sujuvasti Cold and Dark-tilaan. Koitetaan saada se liikkeelle. Ei mitään varsinaista lentoa ja eikä mitään sen kummempaa, mutta koitetaan, jos saataisiin tämä liikkeelle. Ainakin toistaiseksi erittäin sulavaa on kaikki, mitä tässä tapahtuu. Teillä ei ole ehkä ihan niin kuin täysin suoraan verrannollista vertailukohtaa, koska tämä on nyt 60 fps tämä striimi, siis video, ja normaalisti mun striimit on 30 fps. Laitetaan jydeemejä päälle. Kosketusnäyttö toimii. IRS:t. Laitetaan emergency lightsit. Noin. Ja beacon, joo. Auto. Noin, yes. En yhtään muista, miten tämä kone käyttäytyi. Esimerkiksi sen suhteen, että täällähän se olikin. Meillä on, koska tämä on esittelylento, niin meillä on vain muutama matkustaja, jotain ihmelehdistöä. Ja otetaan tolleen niin kuin parikymmentä tonnia. Set. Noin. Eiköhän me sillä johonkin, ainakin liikkeelle päästä.
Hetkinen, flapsit on... Ah, mulla on flapsi vipu tuolla väärinpäin. Otetaas se. Heitetään oikein päin. Flaps. Niinku axis assignment tietysti. Flaps, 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 flaps. Reverse. Ok. No, ainakin tuli todettua, että se toimii. Kyllä. Ja speed break. Sekin on väärin päin. Eli options, controls. Ja tältä siis löytyy... Tällä löytyy varsin hyvin kaikki mahdollinen. Cytec Pro Flight, spoiler, sekin reverse. Yes. Ja split throttlet toimii. Hyvä, hyvä. Nyt ollaan muuten tiputtu 30 freimiin sekunnissa. Ei sillä. Sekin on aika hyvä, mutta olen mä sinänsä vähän yllättynyt. Mä en ole päivittänyt mitään. Meillä on Airaki 18.05. Posinittia ei tarvii, mutta heitetään tonne, että tämä on EFHK. Gate, se tuskin tunnistaa, jos mä laitan, että me ollaan 3.1. Joo, ei. Gate not found. Ei haittaa. Root on EFHK ja heitetään ESA, koska se on tota, mulla ei ole mitään säätä, meillä ei ole flight numberia, ei tarvii. Departure, meillä on, whoops, 04 right, se oli oikein, joten mä otin vahingossa, mä otin jonkun järkevän tota departureinkin. Ja next page, ei kun itse asiassa mennään suoraan arrivaliin, ESA arrival 19 left, Xila 5B, noin. Arrivo direct Xilan, yes, activate, execute se, perfinit, meillä on ton verran. 20 tonnia muuten, ne on paunoja. Eihän se riitä mihkään. Vai riittääkö? Otetaan vähän lisää. Set filters. Noin. Joo, cruise altitude. Mitä? Flight level 380. Cost index on 12. Reservejä meillä on 2. Step size, ok, center of gravity 28, computed top of descent is before top of climb. Okei, okay, no sit mennään vähän matalammalla. Flight level 280. Olisiko sitten? Joo. Thrust limb, perinteinen 45. Yes. Take off. Flaps 5. CG trim meillä oli, center of gravity oli 28. Eiks ollu? Pitäisikö se käydä nyt tarkistamassa? Nyt 28 kyllä. Take off. 28. V1 130 V. Joo. Toi on ihan fine. Toi on ihan fine. Flight directorit, yes. Ei. Rulla. Eikö toimi? Luulen, että toimii. Toimii, mutta hitaasti. Scrolla, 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 scrolla. Huomatkaa, tämä on erittäin korrekti tapa operoida lentokonetta tälleen niin kuin ihan vaan viskoo kaikki jutut päästään sitä mukaan, kun niitä tulee.
danka, noin. L-nav, V-nav, autotrotlet. Sitten me ehkä halutaan täältäkin jotain fuelit. Jätetään APU päälle, noin. Window heatit. Halutaanko me flight deck door power? Kyllä me varmaan halutaan. Toimiiko valot? Toimii! Wow. Tällähän voi melkein lentää. Lentää ihan oikein reissun. Packsit. Muistaakseni, tai käsittääkseni tässä voi laittaa packsit päälle jo aikaisemmin. Tonne joo. Ei tarvii. Normaali. Startit. Yes. Hydrauliikat. Auto. Olkaa hiljaa siellä. Valoja. Mikspä ei. Autobreak. RTO. APU running. Voidaan siis ottaa external power ja wheel chocks pois. APU gen on. Hyvä. APU. Missäs tässä on APU bleed? Vai onko tässä ollenkaan? Hetkinen. 78 on ihan erillinen ilmanottojärjestelmä, eikö se ollut niin? Missään ei näy mitään, mikä viittaisi APU bleedin. Siitä on tosi kauan aikaa, kun mä oon lentänyt tällä. Mä vaan, koska tämän pystyy asentamaan, niin sen takia mä kokeillaan tätä normaalisti. Mä kyllä, jos mä tekisin jotain oikeeta, niin tietenkin mä tsekkaisin asiat vähän tarkemmin. Mutta tota, joo. Startataan. Okei, okay, starting engines. Kato helkkari, se pyörii. En mä sitä odottanut. Ja packsit meni automaattisesti pois päältä. Aikamoista. Yes, noin. Onks toi muuten liian kovalla toi? Etäs Simo? Nyt jos se starttaa oikeesti tältä, niin huhhuh. Mut kyllä se epäilyttävästi siltä vaikuttaa. Meillä on N1:stä. Autostart. Ai niin, mikä meidän trimmi oli? 1.5! Ei se voi olla. Kun se menee ton trimmin ulkopuolelle. Laitetaan jotain järkevämpää. Vaikka 3. Se on vielä vihreällä. Yes. Me ollaan pysytty nyt sisätiloissa, me ollaan aika tarkkaan 30 freimiä. Nyt me ollaan ulkotilaissakin aika tarkkaan 30 freimiä. Mikä on yllättävää, mutta jengi valitteli sitä, että tässä kuluu tosi nopeasti toi VRAM, mutta mulla itse asiassa sitä ihan hyvin on. Tossa muuten se ei ole renderöinyt laseja, me nähdään sisään terminaaliin. Onks mulla, kato mulla on tässä tääkin. Onks mä lentänyt täällä jossain vaiheessa? Ilmeisesti mä oon, koska mä rupesin tekemään tätä kameraa rakentaa vasta aika paljon myöhemmin. Alright. Eikä ja sitten kun start lefti. En mä odottanut, että se nyt oikeesti olisi toiminut. Tässä on myöskin tota noin, mä en oo varma onko se chase plane vai onko se tää simu, mutta tässä myöskin näköjään toimii hiirenrulla tona zoomina. Hetkinen. Mikä on se normaali zoomiarvo? Sen saa ainakin tolleen takaisin. 0.55, okei. Noin. Pyöriikö meillä kakkonen? Se on käynnistynyt. Niin se tarvii tota. Tarvii fuelia. Katsotaan ulkopuolella, että animoikse.
Ei ihan. Melkein animoi. Kyllä siellä jotain liikettä on, mutta noi eturitilät ei. Tällä puolella näytti olevan vähän enemmän. Ei kyllä se sitten näkyään, kun se on oikeasti käynnissä, niin kyllä se sitten. Oh shit. Parkkiarro tuli pois päältä. Alright. Jotain valoi. Ei sillä nyt niin väliä. Okei. Flapsit. Itse asiassa ei vielä flapsia. Powerbacki. Hei. Hei, powerbackkää. Mulla on reverserit täysillä ja se haluu silti... Noni, no nyt. Olisiko nyt päästäis taaksepäin? Noni! Nyt tehdään tosi... tosi asiaton taksiproseduuri ylipäätänsäkin, koska nyt on tarkoitus vaan päästä jollain ilveellä liikkeelle. Kyllä vähän niinku yrittää animoida noin. Okei, ja sitten eteenpäin. Miksi meillä on ventilation alternative? Mitä mä oon painanut? En mä tiedä, ihan sama. Sitten katsotaan keskipiste koneelle. Kato, näinkin nopea mä voisin olla näissä mun simulennoissa. Onpa ruma maatekstuuri. Täytyy selvittää, että miksi se menee tommoseksi mössöksi noin aikaisin. Nyt ollaan tosi keskipisteellä, eli se on tossa. Ja se on acceptin kohdalla, yes. Ehkä se kuitenkin on viihdyttävämpää, kun mä teen edes vähän enemmän niin kuin kunnolla tämän homman. Mut siis yllättävää kyllä, niin tää tuntuu funkkaavan ihan jees. Ainakin tämä kone. Sitten kun vaan sais tietää, että miten noin muutkin voi asentaa. Mut siis BMDG on luvannut niin kun 747 päivitystä ihan tyyliin. Näinä päivinä. Chase Plane tunnisti, että tää on versio 5. Ja se varoitti, että tää ei ole suoraan tuettu, joten tietyt ominaisuudet on kytketty pois. Mutta ne tietyt ominaisuudet oli sellaisia, joita mä en käytä muutenkaan. Niin, mä en muista, mitä ne oli. Ja se ei sinänsä suorastaan haittaa. Kolmeskymmenessä freimissä pysytään. Joo, ihan mielellä. Niin, eiku toi on speed break. Halusin flapsit twit. Vitoseen.
Eikä meidän muuten tarvitse konfaantua mitenkään ihmeellisemmin. Niin valoja jotain. Strobi on jo päällä, landing-valot päälle. Noin. Meillä on ihan tarpeeksi lähtölupa. Lähtölupa on se, että täällä ei ole ketään eikä ole lennonjohtoa. Ventilation alternative, mä en tiedä miksi. Hei, toi on hieno. Ei ole enää mitään ongelmaa, kun painaa cancel-nappia. Mitkä on paineet, en tiedä, ihan sama. Itse asiassa oletukset, koska mä otin semmoisen niin kuin neutraalin sää, joten se on vahingossa säädetty oikein. Ja sitten ei muuta kuin hanaa. Wow. Power set. 80 knots. Check, mutta toga. B1. Rotate. Rotate. B2. Okay, positive rate. Positive rate. Gear up. Ja mulla on APU vielä päällä. Whoop, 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 whoop. Flapsit ylös. Tää tuntuu vähän ylitehokkaalta nää tän koneen moottorit. Tälleen niinku, joo mä vähän nousen. Joo joo, slide on the way. Joo, selkeesti tässä moottori. Moottori-chydeemissä on, tuntuu, että tässä on vähän, mun mielestä mun ei pitäisi pystyä nousemaan ihan tällaista vauhtia. No, on tietysti tämäkin tapa. Päästä pinnoille aika niin kuin pirtsakkaan vauhdikkaasti. Hetkinen, mulla on vieläkin touka. Miksi mulla on edelleen touka? Miksi tää ei ole climb-moodissa? Hetkinen, onks mulla ollenkaan tota... Hei, VNL-nav. Okei, no se selittää vähän edes sitä. Miksi näin. Heitä tässä autopilotti päälle. Okei, okay, siis luultavasti siinä on vaan se, että mä en osaa käyttää tätä konetta, kun mä en oo pitkään aikaa käyttänyt. Mä heitin toogan päälle, mutta miksi se heitti sitten... Se heitti sen niin kuin semmoseen moodiin niin kuin... Oh well. Tältä näyttää simu. Ulkokuvassa ollaan tasan 60 freimiä sekunnissa, koska mä oon käpännyt sen siihen. Ohjaamossa. No nyt kun ollaan ilmassa, niin nyt on sielläkin 60 tasan. Sen näkee näistä kuinka sulavasti jumaliste. Ja... Ei oo mikään, mulla ei oo mitään. Siis tosi monet sano Avsim-foorumeilla, että tää syö VRAMia niin paljon, että ne on jopa kaatuillut. Ja siis niillä on ollut vähintään samantasoiset, tai siis niin kuin vähintään saman tason noi näyttökortit kuin mulla. Elikkä mulla ei oo yhtään sen enempää VRAMia kuin niilläkään. Mutta hei! Oho, simu on jäänyt aika kovalle. Ja tää tekee edelleen sitä, että jos mä otan fokuksen pois, niin se katkaisee kokonaan noi äänet. Siitäkin huolimatta, että jos mä otan optionsista, niin mulla on siellä kyllä valittu, että
hetkinen, onko soundeissa? Ah, mute on locus, focus. Niin, se oli Geri. Otas nyt. Kyllä se edelleenkin jotain ääniä leikkaa pois. Mä en tiedä miksi. Nyt on fokus. Mä laitan kovemmalle, niin kuulet. Nyt on fokus. Nyt mä otan fokusen pois. Sieltä joku häviää. Mutta huhhuh, kun on sulava. Jumpe. Ja okei, mulla oli jäänyt moottorit oli jäänyt toogalle, mutta silti tuntuu, että kyllä se vähän epärealistisen tanakkaa tehoa tälle moottorille anna. Et mä en tiedä, onko siinä moottorioptimoinnissa tai systeemeissä jotain, mutta no, tämähän näyttää olevan ihan lupaava alusta. Tietysti mulla on vielä paljon semmoista, mitä ei ole konfattu, ei ole säämoottoria, ei ole Rexin pilviä ja muita, joska mä en nyt ehkä ihan heti myöskään aio asentaa Environment Forcea, koska haluan sitä tietysti verrata, millainen tää on sinänsä, tai ihan niin kuin omillaan. Mutta joo. Tältä näyttää Simu, näin se tuntuu suunnilleen pelittävän ja yllättävän vähän ongelmia. Vähän alussa täytyy säätää pakotettuja lisäosia, että okei, älä toimi sitten, mutta jopa semmoset, joista mä oon tosi yllättynyt toimii, niin toimii niin kuin esimerkiksi Chase Plane. Ja tää kone ainakin tuntuu toimivan ihan hyvin, joten ehkäpä lähitulevaisuudessa lennetään Quality Wings 787 tällä koneella. Joskin saattaa olla, että kun kaikki noi on luvannut, että ihan lähipäivinä tulee päivitykset kaikkeen mahdolliseen, niin voi hyvinkin olla, että sitten on kaikkia muitakin koneita jo käytettävissä. Mutta hei, sanoisin, että lupaava alku, ja tästä alkaa uusi tarina uuden Simun parissa. Tai ainakin uuden Simu-päivityksen kanssa. Ja samaan aikaan on X-Plane 11. Onko sattumaa? En usko. Mutta joka tapauksessa nähdään striimien ja muiden parissa. Tämä oli Lockheed Martin Prepared versio 5. Toivottavasti saitte siitä iloa tästä pienestä kokeilusta. Ainakin se tuli aika nopeasti Simun julkaisemisen jälkeen, joten kerrankin olin napajilla. Hehe.